tänne. Poika. Morjesta. Me ollaan Edin kanssa lähdössä tuohon saareen tällä laudalla. Tervetuloa mukaan. Edi on aika rauhallisesti kyydissä. Edi on ollut kyllä aikaisemminkin kyydissä tuossa laudalle, eli ei ole ensimmäinen kerta. Ja toisaalta eipä tässä ole muuta vaihtoehtoa kuin olla kyydissä. Isoholman saari sijaitsee siis tässä Teijon selällä meren puolella ja sitä ei pidä sekoittaa tuohon Matildan järven keskellä olevaa saarea, joka on myöskin Isoholma, ja molemmat sijaitsevat Teijon kansallispuistoalueella. Eli tää on tosiaan tää meren puolella Teijon kylän ja Kemiönsaaren välissä. Ja tänne pääsee paikalle vaan omatoimisesti, jos ei järjestetä mitään kuljetuksia tai muuta. Voi tulla veneellä, melomalla tai vaikka suppailemalla niin kuin me nyt tullaan. Saaren ympäri menee myös semmonen noin 5 kilsan patikointireitti. Ajattelin, että voitaisiin myös kävellä Edin kanssa läpi. Ja tästä saaren päästä, mihin me tullaan, löytyy Meriholman laavu. Ja myös toiselta puolelta tässä löytyy tulipaikka. Tästä taitaa olla paras paikka yrittää tulla maihin, veikkaisin. Morjesta, morjesta. Noniin, sä voit hypätä jo, me vaan. Mennes vaan. No. Noin. Tänne. Mennään ottaa sut pelastusliivi poistuu. Sitten ollaan rantauduttu tänne Isoholman saareen turvallisesti ja tuossa onkin heti tuo laavu tuolla ylhäällä. Siellä onkin asukkaita tällä hetkellä. Ja me lähdetään Edin kanssa nyt, otetaan nämä liivit pois ja lähdetään vähän kiertää tuota saarta ympäri. Laitetaan kamat ensin pikkusen kasaan. Ei ollenkaan paha hyvä paikka. Siellä oli puusee. Sielläkin on joku käymälä. Tässä on varmaan ollut puita, mutta en tiedä ylläpidetäänkö tätä enää. Täytyy varmaan katsoa jälkeenpäin jostain, että tuodaanko tänne esimerkiksi polttopuita. Nyt se oli ainakin tyhjä. Mutta jatketaan patikointipolulle. Polku lähtee liikkeelle tuosta rannasta tässä metsän siimeksessä. Ja reitti on merkattu tommosin valkoisin merkein noissa puissa. Tuosta näkyy. Edi, mä luulen kierretään täältä. Siinä olikin rannassa nuori kaveri kalastamassa. Oli kuulemma muuttanut Englannista Suomeen pari vuotta sitten ja oli tullut kaverinsa kanssa tuohon Isoholmaan yöpymään siihen laavulle ja vähän kalastelemaan. Kyselin tossa, että oliko kalaa tullut, niin ei ollut kuulemma tullut kuin 1 hauki eilen illalla. Mutta muuten on ollut kuulemma mukava. Aikamoista pusikkoa on polku, ei paikoitelle erotu ihan kauhean selvästi, kun nyt taas se näkyy
näkyy tossa ihan ok. Ilmeisesti se polku menisi jostain tuolta, mutta se on ihan täynnä nokkosia. Ja polkumerkkiäkään mä en ole vähän aikaa nähnyt. Me painetaan nyt Edin kanssa läpi näitä pusikoita tämmöisellä sisulla tai ehkä vaan hölmöydellä. Hei! Reittimerkit löytys. Taisin olla itse vaan väärässä paikassa. Ja kato. Kyllä siinä menee polku. Mä vaan hävitin noin jossain vaiheessa, kun piti kiertää jotain paikkoja, missä oli puita kaatunut ja muuta. Niin kyllä tästä jonkinnäköinen polku menee edelleen. Se nuori kaveri sanoi, että se on kyllä hieno paikka toi niemen kärki tuolla. Niin kyllähän me se käydään tavalla tai toisella katsomassa. Kun ollaan kerran tänne asti tultu. Edi, mä hävitin taas meidän polun. Missä se menee? Etsi polku. Tänne. Etsi polku. Päästäänköhän me koskaan pois tästä rämeiköstä. Edi tulee urhollisena korkina, ei luovuta. Mutta jos miettii, että Isoholma, että millainen polku tää on, että onko tää semmoista kauniista metsän havupolkujen valtaväylää, niin kuin vaikka Matilajärven kierrokset ja muut ei ole ulkoilureitit, niin ei oo. Täällä saa rämpiä ihan kunnolla. Toivottavasti rämpiminen palkitaan. Mulla on vahva usko siihen, että kyllä se palkitaan. Noniin, nyt ollaan lähellä Malviikilahtea. Puita ei oo. Täällä on isopa vedetty umpeen. Täällä on puusee käymälä. Ai, näkymät on kyllä. On kyllä komiat ton mettärämpimisen jälkeen. Nyt katsotaan, päästäisikö me vaikka pulahtaa jostain. Se tekisi ihan hyvää meillä molemmille. Onko mukava, Edi? Noniin, eväät syöty ja vähän vilvoteltu, niin Juha jaksaa taas. Ei ollut muuten ehkä ihan paras idea lähtee näillä uimatossuilla kävelee tänne näin, mutta ajattelin, että täällä menisi vähän selkeämmät polut, niin lähtee ihan vaan näitten kanssa sellainen pikkusen tallustelemaan. Vähän tuommoista helppoa neulaspolkua, mutta ei ollut ihan semmoista. Mutta näillä on ollut yllättävän itse asiassa hyvä kävellä. Ja olisiko nämä vähän niin kuin ikään kuin paljasjalkakengät samalla, mutta yllättävän hyvin on päässyt etenemään kyllä näilläkin. Ei itse asiassa mitään ongelmia.
Jonkun kroksi löytyy tän Malviikinlahden ympäri menevältä polulta. Jos on kadonnut, niin siinä oli oksannokassa. Nyt ainakin lähtee tämmöistä vähän selkeämmän olosta polkua. Toivottavasti myös jatkuu sellaisena. Se pulahdus teki kyllä hyvää. Hämähäkiseitit pois naamasta ja hiet pois pinnasta ainakin hetkeksi. Matka jatkuu. No, mennään maan. Me kuljettiin siis tonne Malviikinlahteen saaren itäpuolta ja nyt me sitten mennään takaisin länsipuolta. Tää on vähän niin kuin ympyräreitti. Ja ainakin toistaiseksi tää länsipuolen reitti on ollut huomattavasti helppokulkuisempi. Niin kuin näkyy, reittimerkit on myös jonkin verran paremmin säilynyt. Paikoin tuossa oli pientä umpeen kasvanutta polkua, mutta on silti huomattavasti helpompaa kuin toi itäpuoli. Katsotaan miten tää kehittyy tää reitti. Tuori, mennä! On tätä ketunleipää täys koko mettän pohja. Tekee ihan omanlaisen tunnelman tähän mettään. Pikkusen esteitä reitillä. Mennä sitten. Ei tääkään ihan se helppokulkuisin ja selkeän reitti oo. Toinen puoli sieltä. Ei ihan se selkeän ja helppokulkuisin reitti oo, mutta on tää silti ollut toistaiseksi paljon parempi kuin toi saaren itäpuolen reitti. Sitten saavutaan takaisin Meriholman laavulle. Semmonen oli Isoholman saaren kierros. Elikkä aika hankala kulkusta. Kyllä tuo saa ihan kunnon rämpiä. Kuitenkin mukava retki. Nyt meidän pitää Edin kanssa vielä suppailla takaisin tonne mantereen puolelle. Tuuli pikkusen yltyy, mutta eiköhän me pärjätä. Kiitos jälleen jos katsoit tänne asti. Me lähdetään Edin kanssa vielä suppailla takaisin tonne mantereen puolelle Ruukirantaan. Se on näkemiin.